Ajatus vaan nousee päijänteen. Ajatukset harhailee, mieli jo valmis. Sydän hakkaa, lähtöviivalla kuskit ja koneen. Edessä matka, josta legendat syntyy. Spori hakkaa, kädet puutuu, kaasu pysyy auki. Tämä on kamppailu itseään vastaan. Päitsi jäätä ja kylmää rautaista tahtoa. Päitsi vain sitkeimmät jää historiaan. Metsät sulkee äänen ja valon. Polut koettelee kuljettajan mieltä. Joku kaatuu, toinen jatkaa jämsässä rengasraudat kilisee. Turnajaisten tunnelmaa. Sukupolvet vaihtuu, maine pysyy, tarinat kulkevat. Isältä pojille, äideiltä tyttärille. Jos tämän läpäiset, selviät mistä vain. Huoltoautot kiitää, huoltajilla riittää tarinaa. Sankareita heistäkin lähes jokainen. Ruokaa laittaa, nenä pyyhkii, selkään taputtaa. Raja heilläkin, hanurin rasvaus jäädä saa. Sukupolvet vaihtuu, maine pysyy, tarinat kulkevat. Isältä pojille, äideiltä tyttärille. Jos tämän läpäiset, selviät mistä vain. Junnuja harmittaa, mantsapapat painattaa. Ohi faija pussit lepattaa. Maalissa kuitenkin ollaan yhtä, Päitsin legendoja. Ja Mantsakastissa mainetta sataa. Päitsi, enemmän kuin kilpailu. Päitsi, täällä legenda elää taas. Kun moottorit vaikenee ja Päitsi jää. Tulokset kertovat totuuden, mille lauteille nousta saa. Tää on niinku munkin hommaa nää me on vähän niinku sosiaalisen median puolelta kanssa. Niin kyllä tiedä mitä siellä voisit tehdä. Silkkoa huomisia, kurkkuja ja papakoita. Ja ovat passittaisi minut töihin. Uskon. Nyt on kokki live. Ne voi varmaan tästä siirtää johon. Jos niin on mä muuta ihan. Ai oli kiinkaan samaa. Onko meidän nimellä täpillä? Sä voit sen katsoa, Eväät on syöty, lautanen on tyhjä. Kiitos ruoantekijälle. Hyvää oli. Sitten ei vissiin muuta kuin nauttimaan. Toinen lonkero. Unta seuraavaksi sitten sen jälkeen. No niin, täällä on eväät laitettu pöytään, ensimmäinen kisa aamu. On. Täällä ollaan valmistaudutaan. Kysyykö se Ylellä silloin selosti? Oli sen verran kyllä pakko. saattaa jopa nyt kysyä.
jätkä veti asfaltilla menemään. Mä ajattelin, että joo, lauta. Saisit siihen vielä parempaa kontaktia. Jos siellä menet joskus tonne, niin saisit tuolta tulemaan. Kynä ei pelaa. Kynä ei pelaa, tuolla on auto sulla toinen kynä. Ei ota takkuja. Tuo pitää nyt laskea tuo aika. Kello pitää säppi, mutta vittu kun mä näen kellon aikaa. Joo, mutta se ajoaika. Se seuraava lähtö. No, mutta tää näyttää, että se on nyt varttiin. 11.53 ja kello on 1.4. No jos suot, niin silloin Ei oo muut jopa tulla tässä. Niin se on aika tiukka aikana, menen myöhään minuutille sinne huolen jälkeen. Juu. Ei nois niin. No tuossa edellisessä oli aikaa. Juu. Lähtekää Ilona. joo. Menee vähän hitaasti. Kortoonkin siinä katos siinä. Se luulee, että se on täysin se. Pelaa tässä sijainnin. Pelaa. Joo. Veisolatelo jalkassa. No niin.
kesken. Mut jatkaa toistaiseksi. Se ainakin vielä lähti jatkaan. X-Racingin haastattelussa sanoi, että Milekka on ihan turpeessa. Siellä on tosi nopeita paikkoja, semmosia. Tosi sellaista, ei tiedä miten se pitää Laitat siihen sen ajan siihen. Niin kuin siellä teet. Istuuko vaan seisoo, ei oikein tiedä mitä. Hyvin tulee, kun vaan jos tänne osaa pitää. Se vetin vaikea, siinä on tosi jäykkää. Nyt kaapuu vielä. Nyt osoittaa tehtiin, että ei oo niinku silleen mitään, että tasaisesti on niinku mennyt. Jos tälleen saa menemään, niin hyvä on. Jos saa ajattua, niin on ihan hirveä ajattava piikki. Joo. Sitten mitä se on vähän koolin olos, niin se ei oo kyllä oikein tässä koolin. Se on vielä varmaan muutama päivä tänne. Perämäessä ottaa vähän koolta. Tuollakin mitä sit on, kun se ei oo niinku semmoista. Se joutuu siinä ajaa niinku spoorissa. Niin no. Ihan hyvin tulee kyllä, ei mitään. Tälleen. Joo. Joo, Tosi hyvin. on tärkeintä on hanskat kuivattu siltä, kun se puhaltaa. Laitatko ketjuihin mitään? Tuosta autosta kun tuli tää äsken, täällä on ihan saatana kevätkeli. Laitatko ketjuihin mitään? Laitin. Mulla oli jotenkin ajatus, että minä menisin seuraavalle pätkälle ja laitat huoltoon, mutta tässä oli huoltoa. Tää on nyt tästä tarjolla, jos haluat jotain huoltoa. Sponsorit. Eikä se seuraavahan on se laatulasin pätkä. Mut tää on, koska siinä on annettu läppä. Nelonen oli laatulasi. Aika äsken. Ne voin katsoa tosta. Siellä on yksi täys meni nyt. Mitä julluksi? Onko sun taskus mitään julluksia? Takapalat tuli semmoinen. Reilusti on jäljellä. Siinä on myös noja. Jos se lähe. Ei oo hätää vielä. 11-18 kiloa. Miten muuta? Hyvä viini. Äsken ei saanut ketään kiinni. Ei lähtenyt kyllä. Ei lähtenyt saman minuutin. Nyt näet on kellona. Tässä on vähän tiukempi tuo aikataulu siinä. Voi olla. Niin se on niinku, me kerkesin ennen niinku laatulasin yhdellä. 100 minuuttia. Vähän viime kerralla siinä on pitkään. Mikä pätkän alku se oli? No se ohidettiin kun lopussa se kaveri. Niin se siinä T-risteyksen niinku Niin, pellon niin. jälkeen. Joo. Ei Niin se siinä oli monta se. minuuttia. Joo. Siinähän juu odotettiin viimeksi tosi Niin. kauan. Nyt ei siis mitään sen kumpaalle siinä. Ei ihmiset palata tuolta se nyt niinku muuta mitään. Ilmaisitko sen keulan? Ilmas. Kuivaa päälle. Kuivaa niin mikä kylmä on. Mä kengättänyt hakkale. Taas on ne mitkä pitää vedet sisäpuolelle. Tää tuntuu pitää. Joo, hyvä. Silloin se on ihan maltillaan. Ei mitään, Semi. Tsemppiä. Myrkytään vetoja. Vetä joo! Mihin aikaan se pitäisi niinku täällä olla? Ei aikaa tarkkaan niille pitää. Meillä on seuranta päällä tosta koko ajan. Toivottavasti et Sami käänny väärästä risteyksestä. Tai jatka suoraan. Kohta siihen metsiin. Risteys lähenee, risteys lähenee. Käänty. Oikealla reitillä. Oikealle reitille käänty. Naps. Huolto odottaa, huolto odottaa. Kärsimättömänä.
Vasta legendat syntyy. Spori hakkaa, kädet puutuu, kaasu pysyy auki. Tämä on kamppailu itseään vastaan. Päitsiin jäätä ja kylmää rautaista tahtoa. Päitsiin vain sitkeimmät jää historiaan. Metsät sulkee äänen ja valon. Polut koettelee kuljettajan mieltään. Joku kaatuu, toinen jatkaa ja ämsässä rengasraudat kilisee. Turnajaisten tunnelmaan. Ei nakka purita palloja. Maine pysyy, tarinat kulkevat. Isältä pojille, äideiltä tyttärille. Jos tämän läpäiset, selviät mistä vain. Huoltoautot kiitää, huoltajilla riittää tarinaa. Sankareita heistäkin, lähes jokainen. Ruokaa laittaa, nenä pyrkii selkään taputtaa. Raja heilläkin hanurin rasvaus jäädä saa. Sukupolvet vaihtuu, maine pysyy, tarinat kulkevat. Isältä pojille, äideiltä Sehän kerki. Minuutin, nyt jättää myöhään. 2 minuuttia näytti tuo livekala. 13.30. Ei se mitään. Ja joo, sit saattaa saada jonkun aina kello vai. Niin. On, mutta ei mitään kerki. Mä oon ihan helvetin kuuma tää taas. Jäi vielä kiinni tuohon pätkälle. Oli toita. Niin. Okei. Tää on läkä. Se on aika pitkä salli jo. Yli 20 minuuttia oli aika. Joo, ja Ei Sit ei oo pitää mennä. ei oo satana merkattunut koko pellon ensimmäistäkään merkkiä. Siitä ei vissi sitä kun paljon menee. Okei. Sehän on hyvä. Ja kattelin Kepsin mukaan tukko kiiskittää siellä niin perkeleesti. Siellä on aika nopeita. Se on 16 minuuttia. Matka 16 kilometriä. Mitä se on nyt? 28 minuuttia tästä laittaa. No, nyt saa varmaan lähteä ajelemaan tästä heti kun saa. On. Tossa. Karo, onko se laskuri? 15.34 16.02. ja 28 minuuttia. Monet se tuli. 15.34 plus 28 minuuttia. Alperi kanssa soiko. Vähän naamareita ei tarvi niellä tuot sorraa. 20. Vähän on nerukin kärjestä pikkusen. Ei oo paljon. Sitten oli se siirtymällä vittu kun Joo, nyt meni. 16.02 ja kello on 15.41. Jotain vinikkiä. Ehkä nyt on se 100 pinkin. Ohlo. Se on 10 välissä. Niin. 11 numero. On helvetin löysä. Kyllä aika löysä. 65 milliä saisi olla tosta liunia. Tää. Tää on aika lailla. Tää on 66. Tää on siinä.
paikoista. Välein startaa, mutta kyllä siinä tietysti voi jotain eroja olla tai niitä lähtöväliin voi olla jossain kohtaa vähän isommat mahdollisesti, mutta Kasperi Koskinen siinä seuraavana lähtövuorossa. Kasperi 10 paikalla kokonaiskilpailussa. Eli siinä mielessä Tuttuja näkee näköjään. Onko pyörä? Onko pyörässä mitään? Ei. On varmaan aika nopea huolto. Ei oo, eikö sulla naateella? 44. 44. 20.44. Ja kello on 33. 10 minuuttia. Se on semmonen parin minuutin huolto ja hanaa. Sitten sä ajat seuraavan pätkän. Sen jälkeen tulee... Haalarihuolto. Miten se meni? Just silleen. Pätkän jälkeen otat haalarin. Joo, jätetään lakki. Paljon se aat? Mitä juomare? 44. 20. Joo. Tarkista nyt, jos haluat. Ollaanko myö siinä? Ei me varmaan olla, me ajetaan sinne Päijänne-talolle No jätetään se siihen kun se alkaa. Kato nyt vielä. 44. Kyllä, joo. Anne puskaa lasit. Aika peivainen. Nyt voi. Mäkin, oliks lasit yhtään paremmat? No vähän, mutta paskaa lentää. Tarviks haisi hanskoja? Viimeinen Ja pätkä. hanaa. Viimeinen pätkä. Ja sit viimeinen pitkä siirtymä. Tsemppiä! Oho! puuhutempa. Niin ajoit nopea raja. Se jollain muullakin on se toinen. Se meni tosi hyvin. Tuolla ovessa on. Tuohon jarru palaten, panna huomenna tarkoin sivuun. Kato aatella. Joo. Panna tähän. Tää vähän sorme. Moi. No niin. Meidän mennä niinku ja okei silleen. Kyllä se nyt niinku menee.
Tämä. Eikö me nyt olla TC3? Ollaan, joo. Kyllä. Sait sen molemmat tosta? Joo. Koska nyt on 20. 40. Sähän mun piti tulla 21. 41. Joo, ja nyt se on 21.40. Niin. Elikkä tohon tuli sitten 25. 22.01. 22.01. 25 minuuttia kotaan. 25 minuuttia. Onko se muovikäikälle tässä? Sitä tippu varmaan. Miinus 6 minuuttia ajomatta talluttaa. 19 minuuttia. Ihan perus. Mäkin huomasin just kun laitoin nyt niin. Niin et meinaa rengas laittaa. Eturengasta, kun sä sanoit, että se oli outo. Ja se jarrupala. Paljon nyt oli pintaan. Siitä vaan oli ne vähän kuullut. Saattais mennä, mutta ajat sitten kankaalla nelosta. Kökkejä ollut. Joo, ne on tuolla. Mutta pitää vaihtaa kutsari nyt vaan huomenna. Vaihtaa kutsari nyt vaan huomenna. Onkohan se märkä? Tekkappa siitä nyt. Mitä sä sanoit? 22. 01. Laitoin silleen, että tuli just viimeisen huolella. Se pitäisi katsoa, että se on suorassa. Ami on sitä päivän mittaan laittanut kuvia. Laitoin aamulla seurannan ja sanoin sitten kyllä ääreen sitä kuussa halutaan. Ei oo vieläkään. Käännät niinku näin. Mitä tuu tarkoittaa? Näin. Tätä sinne. Tuntuu aina ihan pukkia. Edestäpäin katsotaan. Se on ehkä 10. Testappas tuo, tuntuuko se suoralle nyt? Lihapulla duty. Lihapulla duty. Onko tää lihapulla duty? Ei oo. Köttbullar. Pyys niitä. Sitten yksi viiva niitä. Tarvitsi juomista. Minuuttia ja 5.4 kun lähtee, niin 10 minuuttia. Joo, se on tossa. Eihän tätä tiilet tuossa. Sehän kerran ihan niin, että 15 johonkin ja menin Mäntykankaalle ajamaan yhdet pannut ja nää tuli kaikki pitkin läpi. Menee aina silleen, kun se tiukkaa toiset ja aina vetää niinku momenttiin tuonne kertaan. Se löytyy Niin on. No niin, ne ei nyt varmaan ole. Oliko se Päitsipipo, olikohan se jostain sieltä?
Ajatukset harhailee, mieli jo valmis, sydän hakkaa. Lähtöviivalla kuskit ja koneet. Edessä matka, josta legendat syntyy. Seuraava haastattelu, kun astuu tuon telutasta ulos. Se on ensimmäinen päivä puluksi. Ja kunnialla läpi. Mistä vain? Huoltoautot kiitää, huoltajilla riittää tarinaa. Sankareita heistäkin lähes jokainen. Ruokaa laittaa nenän Joo. Oliko minkälainen? Oot sä pyyhkinyt laseen? 53. Vaihda. 953. Joo. Mitä kello on? Annatko se öljypöytä? 953. Keki. Ei vissiin takkeja tarvi sit. Ei. 20 minä oli jo aikaisemmin. Eli käytännössä pitää niinku pikat, ei oo aikaa. Joo. Ota jotain evästä nyt nopeasti. Suus tämmöön rätti. Oho, välissä. Tää ei oo kyllä nyt puhas tää. Pitää olla. Missähän ne on? Onko tässä? Sisään ylhäällä. Ota siinä kylmällä sen päällä. Voit sä aatella? Voit sä aatella? Siinä on lappu siinä. Lähtöaika 10.41. 21 minuuttia. Ei pitäis olla kiinni. No ei oo ihan hirveä hätä. Näytä. Reilu 4, vähän reilu 4 kyllä saa seuraavana päivänä. Voidaan arvioida ajoajan. 10.41. Vahvoi ihan alas. Vahvoi ihan molempiin. 10.41. Niin ja tää oli nyt se jarru. Näköjään. Se on suoraan se lähtöaika niin. Joo. Oot käynyt jossain pellu? Siellä oli taas vähän pellu. Joo. Sieltä tuli filtteri mukaan. Jaha. Miten monta kerroit? Mites lasit, tarviiko tummaa vai meetkö normilla?
Perkeleen, tuo teippi pitää vaihtaa, se tuli pensaa, sit lähti tuo aika helppo. Missä se on? Siellä kojat taulu. Varmaan jotain. Ja saa vähän putsattua Mitä? 1041 laitetaan. Ei oo märkää rätti, ottakaa. Seuraava päivä oli... Mikä se oli? Numerolta. 19. Mikä se oli, minkä se jättää välistä? Se on 1041 siihen sitten. Oliko sulla heti tussi? Täällä on se tussi. Taas on, joo. Eikö se ollut 1041? Joo. Mikä on ihan vähän? Tempa niin ihan silleen, että just heillä. Testaapas tuo vasen. Se on hyvä. Viimeinen testi vielä. On nopea. Kun paljon istutetaan, niin se hankalakin on täynnä, niin ottaa suoraan. Olis näin joku Newtoni. Niin, eli nyt ollaan tossa, sä ajat 19. Sit sä skippaat tän. Tossa ei oo huoltoa meillä. Sä skippaat tosta välistä. Ja seuraavaksi on sitten 21 ja sen jälkeen on vasta sit huolto. Eli 2 pätkää. Miten se nousee nyt tuon huono? Ihan riittävästi. Juu. No sieltähän se tulee. No niin. No niin, tulee. Se postat niin perkeleesti. Saatana. Mitä tätä pitää puhua?
sätä. Tiukka oikein kirraa. Karmeta rätti. Ja hyppy. Joo, eikä lunta juuri missään. Täällä jossain missä Hollolan eteläpuolellahan me painetaan. Aivan uskomaton kiiskittäminen menossa. Ollaan menossa tonne, mihin huolto? Eikö 14? 14. Vai mitä? Kyllä. Ilman. Ilman muuta. Hyvin menee. Ja vielä ois 5 kokonaista kilometriä. Tää on jännittävää tää takapenkillä oleva. Pikkuteellä. Mennään menemään. Tavaroista saa ottaa koppiin. Juu. Täällä on kauhukahva. Melkoista. Oi saatana. Ei, pientä loikkaa. Ei ollut paha. Aivan jyrkä. Sikaa. Käsillä. Mushroom peach. Ei kai täältä kaverilta takaa. Me paljon sen numeron pienemmät, eli jaksaa lähteä. Tölkki pullonpalautusauto päästäis vähän pullonpalautusautomaattiin siihen naps. Sinne. Mikä mutka? Pitää melkein olla F160 G-voimat on niin uskomattomat täällä. Panssarivaunu. Panssarivaunuja. Perki, mihin me ollaan tultu? Paljonko tuot panssarivaunulle ei saa ajaa tästä? Taisi olla. Takakku ei tiedä kuka pehää. On vähän iso. Tässä on vähän tällaista. Oho, melkoista töissä. Mikäs jamppa täällä on? Punaisen tossa. Eiks tää ollut taas se sama jälkeen? Oli. Onks tuo se sähköpyörän mies? Jos sillä on joku... Tässä on pientä Nyt on kumpua. Oi jumala! Patti suora, patti suora. Patti suora. Ja taas hyppy. Hirveä, herra jumala. Tuo kun tempasee 60, niin saattaa rintteri loikata. Ana! Tähän väliin sitten tuli tieto, että tarvitaan vähän lisää osia, että on vähän isompi huolto tulossa. Onko koski kunnossa? No.
myöhässä. Niin me sen sanottiinkin, että tässä menee se mikä menee. Me kävi Supiikki ostaa uuden levyn Timpottosta. Sen verran huonolta näytti toppana. Oli aika sirkkeli toi. Nyt kun siellä on tuo nopeusmittari asia sit varmaan. Tää näyttää olevan tarvikelevy siinä, ei tajua paikkaa. Voiko sinne? Onhan siinä paikka. On siinä paikka. No. Ei taida vaan sukkaa vaikka tekellään. Ei varmaan oo, mutta jätetään se nyt pois. Pystyt se vetää ilmi. Ei sitä taisi saada millään magneetti. Teippi missä on kellä havainto. Ihan puu. No siitä. Mitä? Helpompi pystyy parempaa. Ai niin sulla on se. Paljon. Sulla lähtee. 13.56 on. Kello on tosta selän takana. Se on tossa. Ihan hirveä lähtö Erkylän lukkoon, paitsi voi jo etujarru. Mä niitä pitää. Yllättävän hyviä se meni siihen näin. No joo, mitä kiinnitettiin ihan kivikataan, niin ei siellä työntää kunnolla yhtään. Sitten kylkeeksi ottaa. Joo. Menin tässä keula saattaa aika suorassa, toisen kerran menin tän puolen puuhun ja sit kaatusin toisinpäin, niin sehän voi olla aika Ota joku purana nyt sitten, jos kivistää. Niin. Se on pannut ihan ruuvin lukitte. Kyllä, jos on lukinetta, kyllä saada käyttää roven. Haluut? Voidaan me laittaa. Ajattelin, kun laittaa viestin, niin osaa vähän varautua. Joo, se oli hyvä. Pysty käydä tuossa vähän hoppailemassa. Tää punainen. Joo. Oho. Joo, vähän paino. Tuota aurinko. Ja sehän lensi sit toi vitun aika helvettiin tosta tarrasta. Taasko siellä teit sen? Niin sen onnistuu taas tekemään. Ja me voidaan laittaa ne kanskauksen jälkeen vasta. Oli vissiin ihan hyvä teippi. Karo, Joo. otatko vähän, ettei kippaa menosta tätä kannaa? Yritin. Siirsin jalkaa eteen. Ja ne sanoo, että on pienet teot, jotka on. Niin, nimenomaan. Harkittuja tekoja. Niistäkin harkituista teostakin, kun jättää puolet pois. Niin. Oliko se kusana? Ja uskon, 10 minuutin jarrulevy vain. Näin on ilman muuta. Nyt tää rätti. Käy. No, ylhäältä 20 ja alhaalta 15, vaan mites se oli? Eikä silleen. Momentti. Mulla on tossa vähän käytetty, mutta tohon uusi se lasien pyytämys. Toisen puolen vai? Niin, se varmaan niin, kyllä. Sillehän toi jarrulevyn meno sattui hyvin, että se sattui tähän huoltoon. Jep. Ja pari aikaisempaa sulta. Siinä on varmaan ne sormenjäljet. Vähän eri homma, joo. 13,5 miljoonaa.
Tuolla on about ready. Mietin, mitä sieltä luotaan, mutta siellä huljutat sitä vettä. Pientä pesuja. Peistään mopovelit, on mukava. Tuolla on kärki osaa. Vuosimallia 18. Hei, aika hyvin mulla on vedetty tähän asti, kun me ei olla vielä oltu väärässä paikassa. Niin. Kyllä. Ollaan niin melko lailla ykkösen kaikki oikeesti paikkoja. TV-kamerajoukkue. Mielestä on Sami vielä siinä. Miten menee? Ei oo enää kuin yksi pätkä. Yksi pätkä. Se Anni Vaarahan on pehmasta ajemassa. 15.6, elikkä 20 minuuttia. Yleisväsymys. Joo. vajaa 10 minuuttia. 10 minuuttia oli ajoaika. Joo, se on laskettu. Noin 20 minuuttia on kokonaisaika. Se on niinku lähtö. Ei tässä sulle vähän tot suhuun. Niin. Joo. Paljon susta matkaa siinä? Noin 10 minuuttia ajaa. Eihän se träkkiä vapaa. Tossa on valmiina hanskat ja merkkaa Petri sen aika. Paljon. 15.56. Se on perkele päitti ajettu. Yksi pieni pätkä ja maali. Loppukirja. Olihan se Ohkalan mettä ihan hirveä. Eiks oo? Oo. Juputti niin saatanasti siellä. Ja silloin oli vielä vähän edes lunta, mutta silloinhan se oli sit pakkas jauhoa siinä. Ei mulla kestänyt se käsi ajaa silloin yhtään. Mikä juomaripunti on? Minä vielä tarkistan sen. Pätkä ja sit